Hirvee! Juomateetissä täällä on Carlensin Moskow Mule. Kinkerilime. Jahas. Enpä oo tämmöstä ennen maistanut, niin otetaanpa siitä. Vähän erikoiselta tuoksahtaa, mutta makuhan se ratkaisee. Kokeillaan maista. Tämä kyllä kuinkaan herkullista ole. Jotenkin joku koivu maistuisi jostain kumman syystä. Joo. Minun juoma tuo kyllä. Annetaan sille arvosanaksi 0.5/5. Eipä tarvi toista kertaa tuota ostaa. Noi, ei muuta kuin hyvät päivänjatkot kaikille. Se on morjes.